I have arrived! What? Onks mä kaikki bronssi mennyt? Se on vissi sit mennyt. Haluatko sä tulla munkaan tota Copperrunille? Töpöö! Copperrunille. Okei. Okay. Mulla on vähän semmonen idea, että otetaan... Jos Töppikin tulee mukaan, niin mä saadaan aika hyvin aikaa. Et jos mä otetaan se vene, ja vedetään tää saari ympäri täältä. The ground is shaking. Oh, tulkaa satamaan. Niin, mä tarvii apua. Fuck, tuolta on tullut trolle. Tää ei kyllä oo yhtään hyvä paikka, kun mä en ollut yhtään niinku ready for the fight. Ready for the fight. Varo. Ui, vitsi. Lisää trolleja. Ah, se hävis vaan strolliselta. Se joo, se vaan katos toiseen ulottuvuuteen. No jep. Saisi mä kokeilla ajaa. Niin, miten me viedään tää koperi? Ei me... Mennään tota jokeen pitkin. Aos. Mennät sinne base. Mä löysin sen sun pimen. Mennään tällä laivalla sit loppuun lopuun. Hyvin ohjattu. Eli meidän pitäis päästä tot jokeen ylös jotenkin. Kun sinne on niin vastatuuli siihen suuntaan. Mulla ei kyllä mitään kerro, mitä mä pääsen ajaa tonne. Vedät sitä sillä Airon kanssa. Purje pois ja airo käteen. Etää mene eteenpäin. Arvi tärjet. Tää on ihan tyveri kuu. Minun taas kävelle välillä. Joo. Mä koistan päästä töpin tonne rattaan päin. Klank klank. Mut töppi, älä kävikö niinku parin tosiaan sinne, koska me ei muuten saa niin beissiä. Tää on tarkoitus ajaa tää potski sen jälkeen meidän beissille. Ja Töppi jätti kuparit tänne. Just mitä sanottiin, ettei saa tehdä. Töppi! You feel rested. I'm burning! Paljon tossa oli tilaa, 4 slottia. 4 slottia, eli 120 kopperia. Jep. Ja teidän äsken pojat saattaa aika paljon itsekin. You feel cold. Missäs seuraava? Tosi tänne jättä. Kukaan parkkeerasi tänne. Yes. Hei! Kahden tähän samaan. Kahden tähän samaan? No niin. Joka ei pidä minusta. Mä tekee tällasen onkalon perkele. Sä kaivat siihen onkalon. Ronklo. Mekin kaivan onkalon ronkloa täältä. Heppi! Onks toi nyt kohteliasta? Yks tulee kautta, niin hei, mitä sä teet? Tonk! Ai! Mä kerron äiti. Että tuli siihen. Kotseet tulee shamaani bruuttiin. Kuka kiusaa mun pikkuveliä? En minä kiusaa, jos se on hölmöä meni itse. No, luulet sä, että se kertoo se isoja veljelle? No, en minä kiinni. Sitten kun mä tehän piti potaa sitä näin, niin äläkä joko iske mun iske. Tiesit sä halusin. Arvostan, että sä pillitsit itsesi. Totta kai, ihan suomaa. Sit vaan pojat tinaa varastu täyteen. Tää on tinadepositteja koko tää saatana järveranta täys. Sit se on kivikasan siihen. Joo, ei saada. Ois inventorista silleen niinku sopivasti sopasta. Nähä. Joo, mäkin löysin esiintymä. Kauhea aalto. Tää nousi. Kauhea aalto. Tuu mikä keli ajaa kotiin kyllä. No. Pekka pouta sulla, että tadaan, ei saa ajaa kotiin. Töppi. Oh fuck, mä näemmin näit kivit on purin takaa. Fuck! Hyvätkää! Kotiin, kiitos. Taksi. Okei. Okay. At all times keeps your hands and feet inside the vessel. Mites tota, jos me kiertää tätä reunaa? Joo, niin, tota... Varmaan oleks nyt hyvänä. Uskohan toi niinku sellainen rantapaikka, mistä voisi sitten. Muuten tulee aika pitkä kierto. Mut mä ajattelin seurata tätä rantaa ja katsoa, mikä pääsee helpommin. Joo, mutta tästä tavallaan me ei päästä tuonne meidän kodille niin kuin oikein. Toinen mahdollisuus olisi kiertää tuolta niin kuin meidän tuolla alkuperäisen Elderipaikan kautta tuolta jostain. Ja... Niin, tässä me mennään vaan sen pohjoiselle niin kuin tänne rannalle. No, just mitä me tarkoitin, mutta se on aika pitkä matka.
Niin, on pitkä matka on tää joka tapauksessa. Ja plus tuossa on se kieläke tai sellainen niin kallio, mistä niin kuin, ei pääse tästä kohtaa juoksemaan, vaan se pitää kiertää jostain täältä. Hampaita se vaan! Yksikään hakee skärryt tuolta noin peissiltä ja tuo sen tuohon rantaan ja vastataan ne käytäjiin. Sekin toimii. Hei kato, mä seivästin peli. Mitä? Niin seivästikin. Sä oot mun etuaeromies siellä. Töppi vaan nostella jalkaansa siinä. Siinä on kivi. Okei, kivi! Aaaaaa! Kivi! Kivi, kivi. Rauhata. The wind is on our side. For once. Yes. Home sweet home. Viking Latti A. Meinaat sä, että niinku, tässä olisi lähimpänä ranta jossain? Mä mietin, että mä suoraan ajaisin vaan tonne. Jos se pudotat minut sitten tohon noin. Tiedä. Okei. Okay. No me edetään tohon noin ensin. Katsotaan, se on ehkä nopea. Mitä sä lähdin? Mä en kuunnellut mitä mä en. Mä en suunnan näistä sun rantaa. Mä näen sun rantaa. Land of what? Aina kun tässä pystyy kirjoittamaan, mutta mä en mitään tarjoa. Skriptattu juttu tämäkin. Hyvä! Niin kuin tuli tosta noin reipas puhallus. Parokki vielä. Joo, mä vedän vähän parkkiä tähän. Mistä? Tääkö me jäädään vai? No mä en pitää just vesliä tästä. En tiedä, oltais moitettu se töppi aikaa, jos me oltais kierretty täältä pohjoisen kautta tänne. Siellä voit lähteä ajamaan sitä paattia sinne. Haluatko tehdä niin? No, me se ajaa sinne. Katsotaan, kun sä valitat tossa noin 1/4 matkasta. Tää on niin kaukana. Siis me voidaan tehdä niinku satama kakkonen, koska sehän on vaan hyvä, jos meillä on niinku monia satamia, niin sanotusti. Niin, no pohjoispuolelle, jos saatais tota... Se olisi, että siitä, jos pohjoispuolelle päästäis niinku... Menemään pohjoiseen sitten, niin... Totta, juuri näin. Se voisi olla järkevämpää kuin tää käydä täällä etelässä. No toivottavasti tää ei oo ihan älytön kerran. Tuokaa tota se kärri sinne ja jos joku haluu, niin rakentaa ehkä laiturin. Rakennet se töppi sinne laiturin. Mie voi rakentaa. Jos sä oot oikein akran, niin sä voit rakentaa haulla meille polun. Onnistuu. Lähit sä oikealle? Kai sä tiedät, että tuolla tonne asti jatkuu toi maailmassa. Eikä. Joo. Sun pitäis mennä tota tästä läpi. Tätä kautta. Häpä mä menen tältä. No joka tapauksessa joudut menee tonne asti. Siinä on mäkin, siinä on joku jokiväli, mä tuusin. Ei oo. Mennään seilaa tänne. Sä nyt ajattelet, että sun on ihan likaa sitä. Ei vittu! Jättäkö te suutu, jos tää vähän uppo? Minua ärsyttää se 120 kopperia, mitkä häviöis siinä. Äikä, nää on tuonne dramaattinen. Dramaattinen, voi vittu. Kannattaa aina ajoittain tsekkaa toi muurin reunusta, sieltä löytyy herkkuja. Herkkuja. Greidarfit, jos on niitä päivää ei peurat. Ne villisiä. Au. Ja minä. Ja peurat. Sun elävistä. Ui vittu! Siihen tulis meidän base. Otetaanko suki kiertää tuolta jostain miljoonaa? Sinne voi rakentaa sinne baseen lisää niitä tota, smeltereitä ja pistää sitä pöhisemään, josta ei kuparia kuin tota, charcoali. Ja minkä sä voit mun mielestä kans tehdä, niin tota, siellä on 12 000 kinkkua, niin teen niistä charcoalia vaan. Saat aika nopeasti niitä loppuluvussa, kun meillä on se multi layer grillausmasteri 3000. Eikä ei mun keksintö. Vittu mä vedän tässä kohtaa vielä. Tässä menee se, Tsune, tässä menee se ranta. Ja se menee sinne. Mhm. Elikkä... Ja se toinen vaan tuolla. Mä olisin ehdottanut edelleen, että jos sä kääntyisit, niin sä pääset täältä. Häpä. Mä oon vastannut tähän koiran paskaan ja mä nyt päätin kävellä tästä läpi. Hyvästi, ei koskaan nähty sukia enää. Se ei koskaan kääntynyt sieltä se. Ja hän ei koskaan kääntynyt takaisin.
Mä seilan meren tuolla puolen, tähtiä mä nään. On taivaaseen kirjattu, töpillä on pieni muna. Miten tää muna tähän liittyy? Se oli siellä taivaaseen kirjattu, tossa on noin tähtijärjestelmä, et sen nyt takkaa. Samat tähdet meille kaikille näkyy. Mä menen tässä kohtaa tällä hetkellä, ei jumalauta. Niin meille on yhtään kopperia tää vessillä, mitä vois melta. Sitten mä laitan. On. Tää Grim Reaperin kiusaa vaan. Ootas te nähnyt sitä viime Grim Reaperin vai kiusaaks vaan niinku mua? Mä oon nähnyt sen yhden kerran. Se vaan niinku häviää sieltä tavallaan, kun se metsät luokset. Kyllä, kyllä. Mä en tiedä musta nuvalla, eli se ei oo tehnyt yhtään mitään siinä. Mä oon vielä käypäs ton niemenkäröön. Pingaattu sen niemenkäröön uudestaan. Se... Mä en vaan jatkanut siitä eteenpäin. Toi on niinku se, mihin asti mä oon mennyt. Haa, okei, okay, niin mä oon ihan just siinä. Onks tossa... Näyttääks se siltä, että se kääntyy tossa? Joo, siis mä oon niinku tällä hetkellä tulossa tästä välistä. Onks siinä joku välikkö? No tossa on toi svamppi niinku toisen puolella. Tässä on niinku ehkä 200 metriä. Niinku. Okei, okay, sit mä kävin näköjään todella lähellä svamppia niinku ajat sitten jo siinä. Kyllä, sä olit todella lähellä. Jos olisit juossut vähän eteenpäin, sit ei vittu, täällä on kivi, ei perkele! Paljonhan täällä paatilla oikeesti hiipari? Ihan silleen niinku non-related question. Ei, loputtomasti. Joo, nää mäkin arvelen. No kai se rupee näyttämään, kun nää kaikki muut systeemit näyttää siltä, että jos ne on hajallaan, niin se näkee niistä. Voi joutua mennä pikkasen syvemmälle täällä aavalle merelle. Toivottavasti tää joutuu mitään örrymörrynä työkkäkin. Hyi helvetti, mä katsoin, että tuolla veden pohjassa ihan saatana iso örrymörry, mutta se olikin tän veneen parju. Kato, suki on päässyt sieltä kääntyy ympäri jo. Tossa joku toinen maamassa tossa jossa. No sinne pääsee sitten ainakin seikkailla, jos ei muuta. Seikkailu. Eihän mulla ois kovin kauan enää varmaan menemään sinne. Pingat sä tyyppi sen kohan mihin. Kuvaaliste. Timpöör. Mikäs vittu toi on? Tässä on joku luoto keskellä merta. Mä en mene vittu lähellekään sitä. Mä merkkaaks joku ton luoron, koska mulla on musiikkivoihto, kun mä menin lähet tuolta luotoon, mä menin vittuun tosta keilahallista. Luoto. Jep, tommonen kiviluoto, jonka päällä jotain ihme rinnin. Sitten vähän tuuli taas kusee mun muroihin ihan urakalla. Kyllä te juoksitte ihan pikkasen nopeemmin, kun mä... Ai ei täällä potskilla. Tai sitten se olisit vaan voinut kiertää toisesta suunnasta. Land ahoy!